Hyvä. Hop. No nyt meni. Astutko ohi? Ei saanut ohi astua. Punaiseen. Noin. Hop. Vihreeseen. Menikö liian pitkälle? Meni. Sitten löytyi pallo. Eihän sua haittaa, jos mä näytän tän Tuulalle. Ei haittaa. Pari minuutin pätkä. Joo. No niin. Näkee vaan jotain, mitä teit. Sitten ojennetaan. Ojennas jalat ihan suoraksi. Jalat irti lattiasta. Ojenna vaan. Pysyykö? Hop. Ojenna vaan jalat suoraksi. Suoraksi jalat. Ojenna vaan jalat suoraksi. Ojenna. Jalat irti lattiasta. Hop. Suoraksi jalat suoraksi. Ihan suoraksi jalat. Oi. Hyvä. No. Sitten me jatketaan temppuralla. Mitäs meidän seuraavana piti tehdä? Muistatko? Mitä oli sen seuraavana temppuradassa? Tässä piti tehdä pyörähdys. Pitikö tehdä näin? Mene vaan. Noniin. Ja uudestaan. Mene vaan. Vielä kerran. Mene vaan. Pyörähdä. Siinä vaan vielä. Vielä kerran ympäri. Mene vaan. Näytä isälle, miten pyörähdetään. Anna mennä vaan. No se meni hienosti äsken. Anna mennä vaan. Ota jalka pois edestä. Ja nyt siitä. Miten pyörähdetään? Noin. Hyvä. Sitten oli esteitä. Katso. Tuu Teo näyttää vielä esteitä. Tuu. Sitten näytetään tunneli lopuksi. Tunneli on oikeastaan jännä. Tuu. Vielä vaan. Tänne. Tule vaan. Anna käsi. Ylös. No seiso. Ylös Teo. Tule. Noin. No seiso. Oi vitsit. Kuules mies. Ei jäädä makaamaan. Noniin, tule vaan. Ose pystyssä. Sääkö rupesit nyt niinku heittelee voltteja? Noniin, sitten 1, 2 ja 3. Ylös. Tule vaan. Katoppa, Teo, katso. Mennään yli tästä. Noin. Miten mennään yli? Jalka heilautus. Tule vaan. Toinen kerta vielä. Tää oli erilainen, näetkö? Täällä on näitä reikiä. Tule katso. Täällä on reikiä. Vielä vaan. Tule. Reikiä. On. Istumaan hyvä. Siitä jalkojen heilautus yli. Tule vaan. Noin. Ja mikä se on vielä jäljellä? Teo, katso. Tunneli. Tule. Noniin. Katsotaan tunneli vielä. Kukkuu. Tule vaan. Noniin. Ryömi vaan. Käsillä vedät siitä. Tule vaan. Tule. Tule vaan tänne. Tule vain. Noniin, käsillä. Tule vaan. Käsillä vedät. Tule vaan vielä. Tule vaan. Ja vielä vaan loppuun asti. Hyvä. Tää meni komeasti kuule. Taisi tulla ennätys tässä radassa nyt, kun kierrettiin niin komeasti. Sitten vielä kävelään matto kerran ja sitten ollaan valmiita. Sitten on rata menty läpi. Kuule. Noniin. Oho, mikä siinä on? Onko siinä este? Tule vaan. Ei. Menikö se makuulle vai? Ei oo sänky. Ei. Tule vaan pystyyn.
kävellään